niin, hyvää alkavaa iltaa. Tai mitä ikinä se on, kun katsotaan tätä videoa. Ja ajattelin, että pitäisiköhän käydä pikkusen puuta saa hommassa, että ei tämä minun saha jumittus. Ja samalla minä kerron tuota, mitä kuuluu Stiilin 044:lle. Eli nyt kun se on esitelty, niin siihen on nyt hommattu tuo ketju. 98 vetolenkkinen rapidi ketju. Ja seuraava vaihehan siinä onkin, että tuo saha-omistaja niin ottaa sen lämpimään ja lämpimässä tyhjentää sen bensatankin ja kattoo sen kipinän, niin piästää sahoma sillä. Ja samalla oli puhetta, että Dolmariin on vetolaite tulossa. Ja vetolaitteen myyjä oli, kun se jossakin torilla tai jossakin WhatsAppissa sitä ostatteli, niin kuvaan kahto, niin vetolaitteen myyjä oli enemmän huolissaan sen Dolmarin puhtaudesta kuin siitä, että se saisi myöttyä sen vetolaitteen. Meitä on moneksi. Meitä on tosi moneksi. Missähän muuten? Mä oon täällä taskussa. Pitäisköhän meidän kahtoa tuo vetokoppa tässä ennen kuin sahataan, että tää se on, saattaa olla täällä möhne ja pasko. Otetaan tuo työkalu tuolta taskusta. Oho, tuli tikutkin. Pitäisköhän mennä mehtään makkaranpaistoon, niin kuin mörökölli oli käynyt nyt uudessa videossa. Makkaranpaistossa. Näytti mukaan. Tottahan mitä tämä on syönyt. Tuntuu, että tämä on aika nihkeä oloinen tämä ketju pyörimään. Joo, ja sitten tämä lähti sinne pajalle tuas. Siellä pajalla kuulemma on nimittäin joku hyllyllä vielä vanhempi vehe. Ehkä homelite tai ehkä Stiili. Niin sehän se pitää vielä meidän lähti kahtoon. Mikä sieltä löytyy? Hyi, miten on mennyt. Eiköhän se siitä. Et semmoset, joku vanha Stiili tai homelite. Niin semmoset me lähettään nyt sitten vielä erikseen kahtomaan, mutta käy vähän sen katkaisemassa runkkoa siellä metässä, mitä katsottiin silloin mökkisahurivideossa, niitä tuulenkaatoja, kun oli hirveet mierät runkoja. No ette kyllä tiedä. Tänne pitäisi saada mulle lämmin tupa tänne. Tuossa on tuo minun, tämmönen on tämä minun viilaustuki. Tästä on kuule hyvää viilaa, niin kuin niin. Tästä tälle. Kahtokke. Oho, tästä puuttukin hammas. Viilattaa siitä huolimatta, että sinne on hammasta, niin kuin niin. Ei se mitään. Lähetään saho. Juu, eli tämmönenhän meillä tiellä oli vielä metässä, niin katsotaanhan tästä. Ainakin sen verran tasoahan saho lämpimäksi, että ei jumaha kokonaan. Ai että tuossa vieressä olisi oikein mehukas kelo. Kelo olisi, mutta kokeillaan tätä pätkästä, niin miten tuo ensinnäkin lähtee tuo saha kääntiin.
herää siihen. Nää puutahan on ihan umpi jäässä, mutta ei anneta se häiritä. Pihkakoura oli ihan oikeassa, että siellä pitäisi olla perkele kypärät ja suojalasit ja kaikki pelit ja vehket. Saataläinen pituulikotko on korrapin huomioon.
jotain kummosempaa ollut. Mä ajattelin, että pitää vähän sahoa lämmitellä. Ja tässä oli monta pakkaspäivää, niin tää on ihan oli tuota umpijäässäni. Semmosta, mutta hei, tosiaan niin stiili tota sarja jatkuu ja sieltä löytyy sitten se, tosissaan vielä tien sen kuvon sen jonkun vielä vanhemman homeliten tai stiilin tuota hyllyltä löytyy, niin kuvattaa sekki, niin ei kun palauttaa asiaan, laittakee tykkäyksiä, peukkuu ylös ja 2 kertaa alas, jos ei ole hyvä. Muista 2 kertaa, 1 ja 2. Ja sitten totta kai kanavatillaukseni. Jatketaan näistä. Kiitoksia, moro!